Moikka vaan kaikille, hyvää huomenta. Tää on oikeesti kolmas My Day, mitä mä yritän kuvata tällä viikolla. Kaksi edellistä yritystä on tyssännyt siihen, että mulla on tullut hirveä pääsykoestressikohtaus. Enkä mä oo sitten pystynyt keskittyyn ollenkaan videon kuvaamiseen. Mut hei, kolmas kerta toden sanoo. Mut hei, nyt mä lähden kiireellä vähän ihmisöitymään, että mä ehdin porukoitten mukaan. Ja me tosiaan lähdetään käymään huittisissa. Tuntuupa vähän typerältä laittaa tukkaa, koska mun on tarkoitus värjätä tää tänään ton reissun jälkeen. Mutta joo, nyt lähdetään. No niin, nyt ollaan kotiuduttu tuolta kauppareissulta. Ja hiusväri tuli ostettua. Mun piti myös ostaa Furtgen hopeasamppoa. Mutta sitä ei ollut tuo Tokmannilla, joten mun pitää nyt selvitä ilman. Mutta nyt mä lähden vaihtamaan vaatteet ja sitten mä värjän mun tukan. Mulla oli jostain syystä nyt ihan hirveitä ongelmia saada tämän väri mun päähän. Ja nyt mä vaan toivon, ettei tänne jäänyt hirveästi mitään vapaapäiviä. Ihme ja kumma, tästä tuli tasaisen värinen. Tai siis mä en ainakaan itse huomaa, että tänne olisi jäänyt mitään värjäämättömiä kohtia. Mulla on illalla vielä edessä semmoinen pieni sävytysoperaatio. Laittelin tossa ennen saunaa sitten vähän sävytteitä tukkaan. Jospa sitten saisi vähän häivytettyä tätä keltaista väriä täältä. Tän masentavammaksi ilma ei enää voi mennä. Mun pitäisi tällä hetkellä lukea ihan armotta pääsykokeisiin, mutta mulla alkaa olla vähän semmoinen turnausväsymys jo. Ja siis vaikka mä oon lukenut aika paljon, niin mä tiedän, että meillä on lähelläkävijä tarpeeksi valmis niihin pääsykokeisiin. Ihan siis senkin takia, koska mä tiedän, että mun matikkapää ei ole niin hyvä, mitä sen pitäisi olla. Meinaa taas pääsykoestressiä pukkaa. Tää mun pääsykoestressi on ollut osa syy siihen, miksi multa ei ole tullut taas viikkoon videoa. Ja mä vähän veikkaan, että tämän videon jälkeen ei tule taas viikkoon videoa. Tai siis tämän videon jälkeen mä en kuvaa ennen ensi viikon perjantaita videoa. Koska mä haluan keskittyä ihan täysillä pääsykokeisiin. Mut joo, nyt mun on pakko lukea hetken aikaa kokeisiin, vaikka ei oikeastaan huvittais. Oli kyllä pakko hakea klökiä ennen kuin mä aloitan ton lukemisen. Mutta nyt entelin pariin. Olispa tää jo ohi. Mä oikeesti alan taas tunteen sen, kuinka stressi alkaa saapumaan. Ja tää on oikeesti tosi ärsyttävää, koska mä oon tuntea mun kropassa ton stressin vaikutukset. Mä yritän vaan tsemppaa itteni ja ajatella, ettei montaa päivää, niin tää on ohi jo. Nyt on aika taas ottaa kovat keinot käyttöön, eli kolmen kohdan stressinpoisto-ohjelma, joka siis mun tapauksessa tarkoittaa tanssia, käsillä seisontaa ja venyttelyä. Se toi auttoi aika hyvin. Stressi ei ole vielä palannut ja kohta mä menen saunaankin. Että kyllä tässä on vielä mahdollisuus siihen, että mä jonkinasteisen sentilan tänä iltana saavutan. Nyt on aika lähteä heittämään jonkinasteinen sävytyskoktaili päähän. Eiköhän näille jotain aikaan saada? Suurella mielenkiinnolla jään odottelemaan lopputulosta. Mitään hirveän massiivista eroa mä en huomaa tässä mun tukan sävyssä. Ehkä tää on hieman hopeisempi mitä tää oli. Mut joo, tää väri tasoittuu sitten vähitellen. Nyt mä menen syömään jotain iltapalaa, jonka jälkeen mä sitten linnoittaudun tohon sohvalle. Tää ei ollut mikään hirveen kummonen My Day, mutta tämmöisiä päiviä tulee välillä. Mutta jees, kiitti, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti moikka!